Moikka vaan kaikille taas! Taas on mun aika tehdä videota ja tänään mä haluaisin puhua yhdestä tilanteesta, joka mua häiritsi tänään tuossa aikaisemmin ennen kuin tulin kotia. Tosissaan tilanne oli se, että mä tulin töistä ja lähdin sitten viereiseen kauppakeskukseen istumaan siksi aikaa, että mä odotan mun bussin saapumista ja mun ystäväni tuli mukaan siihen. Ja mentiin sinne kauppakeskukseen, käytiin istumaan alas ja me huomattiin, että siinä on semmoinen tilanne menossa, missä erästä tyttöä seurasi poika. Ja tämän tilanteen aikana me saatiin muilta ystäviltä, vieressä olijoilta tietää, että tämä tyttö on nuorempi, huomattavasti nuorempi kuin tämä poika. Ja tämä poika ei kumminkaan ollut mikään alaikäinen. Tämä tilanne meni silleen, että tämä poika seurasi tätä kyseistä tyttöä joka puolelle. Tällä pojalla oli ystäviä mukana ja tällä tytöllä oli ystäviä mukana. Ja tämän tilanteen perusteella mä ymmärsin, että tämä tyttö ei varsinaisesti tuntenut tätä poikaa, vaan oli aikaisemmin tavannut pari kertaa, ehkä jutellut, mä en sitä saanut selville siinä tilanteessa. Ja tosissaan se poika seurasi ihan joka paikkaan, mihin tää tyttö meni. Jos tää tyttö meni istumaan, niin se poika meni siihen viereen istumaan hyvin lähelle ja saattoi laittaa käteensä siihen ympärille. Ja tää tyttö monta kertaa sanoi, että älä koske, mene pois, irti musta. Ei kovin kovaan ääneen, mutta silleen, että tää poika varmasti ymmärsi sen ja kuuli sen. Ja sit se tilanne rupesi käymään tälleen katsojankin puolesta tosi ahistavaksi, koska se tyttö ei päässyt kulkemaan mihinkään. Monta kertaa kävi silleen, että tää poika kävi takapäin tyttöön kiinni, tälleen halaamaan silleen selän takaa. Ja sit siihen tuli vartija paikalle, mutta tää vartija ei tehnyt mitään. Se vartija seisi siellä kauempana ja tän tytön käskyt, että irti, kävi vaan koko ajan kovemmaksi ja kovemmaksi. Ja loppujen lopuksi se tyttö ihan oikeesti huusi sille pojalle, että päästä irti, kun se oli ottanut sitä edestäpäin kiinni. Tää tyttö ihan oikeesti se huusi tosi kovaa, että päästä irti, älä koske muhun. Ja siinä vaiheessa tää vartija oli kuullut koko ajan nämä käskyt, mitä tää tyttö oli pyytänyt mitä se oli käskenyt sen pojan tekemään. Ja monta kertaa mä ymmärsin, että vartijan luona kävi pari sen tytön kaveria sanomassa, että etkö sä tee tälle asialle mitään, mutta koska en ole huulilta lukija, niin en osaa sanoa varmaksi. Ja mä en sitten tiedä, mitä se vartija oli vastannut näille, mutta ainoa mikä mä huomasin siinä oli, että se vartija ei tehnyt elettäkään, että se loppuisi. Ja kuten kaikilla on oikeus olla kauppakeskuksessa, mutta tässä tilanteessa vartijalla on mun tietääkseni, korjatkaa jos mä oon väärässä, vartijalla on oikeus heittää häirikötekijä ulos kauppakeskuksesta. Tai vähintäänkin ottaa kiinni siksi aikaa, että esimerkiksi poliisi saapuu paikalle ottamaan tän häiriköijän kiinni. Ja tässä tilanteessa, kun selkeästi alaikäinen tyttö huutaa, että päästä irti ja mene pois minun läheltäni, niin tää vartija ei tee mitään. Sen pojan kaveri, tai en tiedä, että oliko sitten sen tytön kaveri, repistä poikaa irti siitä tytöstä. Ja tää tilanne oli mun mielestä tosi ahistava sinänsä, koska mä mietin, että mitä olisi tapahtunut, jos sillä tytöllä ei olisikaan ollut kavereita siellä mukana. Tai sillä pojalla ei olisi ollut ketään kavereita ns. Vahtimassa, mitä se tekee. Ja tää vartijan toiminta olisi ollut samanlaista. Miten tää homma olisi edennyt siinä vaiheessa? Mitä te luulette? Mä epäilen, että se olisi voinut käydä paljon pahemmaksi. No, se tilanne loppui sitten siihen, että tää tyttö, siis ei varmasti huutanut niin kovaa kuin ääntä lähtee, mutta siis hyvin kovalla äänellä, että varmasti jokainen tämän kyseisen kauppakeskuksen asiakas kuuli sen huudon. Ja siinä vaiheessa näkyy ensimmäinen ele tämän vartijan toiminnassa. Vartija kävelee kädet taskuissa kohti sinne
niin kuin siis hyvin letkeästi kävelee kohti tätä tilannetta. Ja siinä vaiheessa se poika kyllä tajusi lähteä. Ja totta kai se tyttö olisi voinut soittaa poliisin. Mutta sitten, että olisiko siitä puhelusta tullut mitään, jos tää poika olisikin tullut koko ajan hänen viereensä, niin kuin hän tekikin. Siis tässä on monta tekijää, mitkä olisi varmasti vaikuttanut siihen, miten tää tilanne kulki eteenpäin. Mä toivon, että tää herättää oikeasti ihmisissä vähän kommentointia. Mulla ei mitään muuta kommentoitavaa kuin ihan oikeesti, mitä se vartija on ajatellut se pienessä päänupissa. Onko se ego niin vitun iso, että ei voi mennä silleen vähän nuoremman luokse sanomaan, että päästä irti? Pitääkö siinä ihan oikeasti olla silloin iso aikuinen mies ahistelmasta tyttöä, että se vartija olisi tehnyt jotain? Ja mä toivon, että tää video ehkä leviäisi tän vartijan silmille. Ja tässä onkin se jännä juttu, että tässä kauppakeskuksessa puututaan kyllä ihan kaikkeen muuhun. Jos siellä on semmoinen pari teiniä niin kuin nahisemassa, joko ihan leikillä tai ihan muuten vaan, niin siitä kyllä tullaan heti sanomaan ja vetämään irti ja hirveät huudot ja niin edespäin. Kyllä siitä, että sä olet siinä ulkopuolella tupakalla, niin siitäkin tullaan kyllä ihan siis saman tien valittamaan. Ei tarvii edes niinku kenenkään asiakkaan käydä sanomassa, kun ne ilmestyy siihen. Mutta tällaisessa tilanteessa, jossa oikeasti tyttöä niinku ns uhataan, tai no, ei voi sanoa edes ns, vaan niinku uhataan ja ahistellaan. Ja siis toisaalta mä ymmärrän, että se vartija yritti sillä olemassaolollaan niinku vaikuttaa siihen tilanteeseen, mutta kun se selkeästi ei riittänyt, sitä poikaa ei kiinnostanut se vartija millään lailla, niin siinä vaiheessa se vartijan, sillä olisi pitänyt käydä joku lamppu tuolla pään yläpuolella ja tajuta, että se menee sinne ja auttaa sitä tyttöä, tekee jotain. Mulla ei ole mitään muuta sanottavaa. Hei, kiitti, katsoit tämän videon. Jos sä oot samaa mieltä, että sen vartijan olisi jotain tässä tilanteessa pitää tehdä, niin peukkua ylös. Mut kertokaa, jos tässä on joku semmonen, mitä mä en tiedä, miksi ne ei voi mennä siihen väliin. Mut hei, ei mulla muuta. Nähdään taas pikaisesti. Hei!